pihalle Rotsivalilla. Hyvä tseke. Renkka kaivaa kiekkoon ja vaihto vähän kesken. Hubacek, Jager, Hubacek ja maali! Mitkä liikkeet, mitkä syötöt ja mikä osuma! Avausminuutella Hubacek, Jager kikkailee Laadriin pois pelistä. Ja näin tämä kamppailu on saanut ensimmäisen maalin 44 pelisekunnin jälkeen. Yleisö ei juurikaan hallissa ole, muutama tuhat sanoisi, jos sitäkään. Petr Hubacek saa kuitenkin ne paikalle saapuneita. Iloistuttanut tuolla maalillaan. Poikittaisi liikkeeseen, joutuu Laariin siinä parikin kentää kertaan ja maailma on unohtunut sitten noiden liikkeiden voimasta jääpinnasta ja sieltä löytyy tilaa. Kyllä oli upeat syötöt Jaagerilta ja tietenkin myös se Hubacekilta. Vampola tällä hetkellä kiekon kanssa, kiekko poppi vähän lavan yli. Vampola, Novak lähtee laukaus, nyt on Novotnilla tyhjä maali ja sinne uppoaa. Jiri Novotni, tsekki 2-0. 18 sekuntia jäi rangaistusta jäljelle, Landrian yllätetty toistamiseen. Hyvin pyöri tsekin ylivoima ja näin se tuotti myös tuloksen. Jiri Novotni, Novotni. Ja tsekki yleisö saa Julian joukkueen toista maalia. Tässä vielä laukaus viivalta. Karmea on maski ja Landri ei enää ehdi poikittaisliikkeensä mukaan tuohon reboundiin, joka syntyy siis omasta puolustajasta. Nopeat kädet Novotnilla, ne sutaisevat kiekon sinne maalin kattoon. Ja näin tsekki johtaa 2-0. Ja sieltä se laukaus, mutta se blokataan Ronjakon karussa. Lähestulkoon yksi läpi, pystyykö polkamaan vielä vartijasta Nero. Ronjak harhauttaa ja Laari torjuu, kiekko valuu maaliin. Ei maalia, rangaistuslaukaus, rangaistuslaukaus. Tsekki pääsee yrittämään kolmatta maaliaan. Siinä oli Rolinekilla kyllä jytyä pohkeessa, kun hän sai tuon syötön katkon. Siellä oli toinen puolustaja vähän varmistamassa, mutta nopeat 3-4 ensimmäistä potkua. Ne irrottavat Rolinekin vartioistaan ja sitten hänet viedään jääpintaan. Kiekkokin ylittää maalivia, mutta samassa maali on siirtynyt pois paikaltaan. Ja kuka ampuu rangaistuslaukauksen tsekiltä? Päätuomari Jari Nevonen ei ollut kyllä tuossa äsken kuvissa. Ja rankkari ampumaan Jakub Klebis. Omskin mies. Klebis vastaan Laanri. Klebis harhauttaa ja Laanri torjuu. Fabrice Laanri pitää tilanteen 2-0. Tässä vielä tuo harhautus. Ja hyvä kynä, mutta kiekko taitaa vähän karata siinä harhautushetkellä. Ja syöttö. Novotni. Hyvin aetaan Kasparin ja sinne menee. Se on puolustuksesta noussut Petr Gregorek, joka laukoo tsekin kolmannen maalin. Vähän lipsahtaa Laanrille. Ranskan valmennuksessa Dave Henderson miettii syntyjä syviä. Ei edes hirveästi Gregorek tuolta osumaa tuulelle, mutta ei ehkä tiennyt, että se upposi sinne maaliin saakka, koska se vähän sieltä kuitenkin lirui. No kohta se nähdään uusintana. Tässä näin. Gregorek nousee viivalta ja muuttaako tuo suuntaa nyt tuossa matkalla vielä. Kyllä, ranskalainen sen ohjaa omaan maaliin. No se oli täydellinen ohjaus se ranskalaisena Monier, mutta syöttö päästiin katkaisemaan. Ja nyt Jaager, Ranskalla vaihto kesken, joten tsekki pääsee pienellä ylivoimalla vielä enemmänkin. Mitä on? Ja sinne menee! Karel Radšonek, mikä pommi, mikä laukaus ylivoimalla. Kun reilut 5 minuuttia pelattu ottelu toista erää, Ranskan vaihdonnoissa kesken, tsekki pääsee tulemaan vapaasti alueelle. 5-3 vastaan. Ja nopea laukaus. Karel Radšonek, Moskovan Dynamo. Seelannut Venäjänä. Hän on aina välillä. On muuten mukana myös rullalätkän maajoukkueessa. Tässä vielä tilanne Landrin silmin. Siinä ei ollut kyllä ollenkaan maskia. Pieni poikittaisliike, mutta
Vaikka Tukka ei tule eteen, kun hän katselee syöttölinjaa, Kaspar on se etukulmaan, antaa vielä syötön, mutta tähän Andri pääsee mukaan. Kaspar maali kulmalla ja sinne uppoaa. Viides maali, tsekki 5, Ranska 0. Suomessakin SM-liigan maalivahteja kiusannut kärppäpelaaja Lukas Kaspar. Runkosarjan kolmanneksi paras pistemies kärppäjoukkueessa, 14 plus 17 syntyi siellä. Ja täällä syntyi nyt yksi maali, Lukas Kaspar. 6-0-6 pelattu ottelun kolmatta erää. Tsekki 5, Ranska 0. Tilannetta edelsi jo 1. Kasparin loisto syötty yritys. Trey laukkoon torjuu ja pystyy torjumaan kiekon eteensä. Sitten kiekko rullaa kohti maalia ja sinne menee. Näin näytetään. Moni jää. Juli Ranskan avausmaali tässä kamppailussa. Ja tämä tarkistetaan vielä videolta. Näin näyttää Levonen. Tässä vielä tilanne uudestaan. Kokoun säälää kiekko alle ja käykö kiekko maalissa? Tästä se kaivaa kiekkoa nyt aikamoisella innollakin. Jaager levittää Blatakille. Nyt puhuu pyssy. Blatak laukoo ja laukoo maalin. Se oli aikamoinen pommi tälle viimeiselle minuutille tähän otteluun. 6-2, tsekki Ranska ylivoimalla. Blatak, Ufan mies. Ainoa puolustaja, joka oli mukana myös tsekin joukkueessa Vancouverin olympiakisoissa. Hän lähettää laukauksen, osuuko vielä matkalla muihin pelaajiin. Taitaa siitä heittäytyvän.